Hello, pitkästä aikaa. Tai siis videon merkeissä. Ollaan me tässä nyt, on me jotain töitäkin esillä. Mutta nyt tuli taas tämmönen tilanne. Miten tää on tälleen niin näin piilossa? Mä haluan, kattokaa. Tää on taas jotenkin mennyt huonosti. No ette te nyt nähnyt sitä, mutta tätä yritin käännellä tätä vaan. Mutta on niin tiukka, että... Mutta tilanne on nyt se, että me joudun tätä omaa satulaa vähän... Joo, kyllä mäkin joudun näitä omia satuloita välillä vähän fiksaamaan. Niin nyt on tilanne se, että pitää ihan vähän saada korotusta tähän etuosaan, kun tuntuu, että menee vähän nenälleen. Niin tässähän tää nyt sitten tulee samalla tehtyksi teille. Eli ensimmäinen ruuvi irti. Kyse on siis mun Vintec Iconista. Tää on kai Vintec Isabel Icon. Mulle tää on pelkkä Icon, piste. Täytyy vähän noita toppauspaloja lisätä. Ruuvataan ensin nää Fastdownin ruuvit auki. No tule nyt sieltä, kun se on pitkä ku... Älkää vuosi tämä ruuvi. Tule pois sieltä nyt, hän käskee. Noin. Sitten taas tarna on auki. Ja näin. Ja näin. Elikkä sitten täällä selkärangan tilassa on nämä tarnauhat. Niin päästään käsiksi tähän taskuun, mihin tulee tämä. Mä nyt olen valinnut siis nämä 4 millin korotuspalat. Tekstipuoli ylöspäin tänne sisään. Ja miksikö 4 milliä? No kun mä tarvin just semmosen pienen kasvojen kohotuksen, ettei se nenälleen, niin tää 4 milliä nostaa jo semmosen etusormen verran. No niin, ja toiselle puolelle taas tekstipuoli ylöspäin. Ensin tarra auki. Ja pala sisään. Ja tarra kiinni. Ja nyt taas se, mitä jotkut teistä unohtaa, niin nämä etukaaren päät tonne taskuihin. Ne ei saa jäädä näkyviin. Ja sitten täytyy muistaa, että täältä kysyä, että pysyykö nuo tarralliset. Pysyy ne. Niin kuin täällä on tää tämmönen. En mä osaa näitä videoita tehdä edelleenkään, niin kuin näkyy, että mä vaan puhun mummisen täällä itsekseni, mutta siis etukaaren päät tänne taskuun. Tää etumainen vastihina tulee täältä. Se pitää saada täältä sillä, ettei se jää makeriin tonne. Sitten tämä Fastdownin ruuvi. Tämä on siis Fastdown tänne omaan paikkaansa. Ja ruuvarilla. Ei näin. Vaan pidätte sen ruuvarin tiukasti kädessä, ettei se putoile lattialle, ettei tarvitse selkäkin pysyä täällä pöydällä. Kello on nyt vähän yli 7, niin ei jaksa enää. Tiedättekö? Ei edes ruuvimeisseli pysy enää kädessä. Mutta kun nämä omat työt tehdään sitten, kun muut on tehty, niin suottaa aina mennä vähän aikaa. Ja suottaa mennä vähän myöhälle. Mutta kun mä oon tätä nyt jo useamman viikon suunnitellut, niin nyt mä päätin, että tänään mä sen toteutan, kun aina vaan jää. Ja sit kun mä menen selkään, sille, ei hitto, mä unohdin. Mä edes näy tässä. Mä oon kyllä hirveä hyvä tekee videoita, kun mä edes näy, mitä mä täällä teen. Eikä ruuvata vaan. Nollips.
viimeiseksi tarnauha tänne. Tai tää läppä tänne. Noin. Nyt meillä on taas 4 mm korotuspala. Tätä mä välillä unohtelin asiakkaille, että oikeasti näissä satuloissa on tää mahdollisuus, että jalustinkoukkua voi siirrellä. Kokeilkaa ja käyttäkää tätä mahdollisuutta, koska te ette ymmärrä, miten iso merkitys sillä on, että tätä jalustinkoukkua saa siirreltyä eteen tai taakse. Ja yksi asia, mikä mun piti, tää tukikin pitäisi laittaa tänne takaisin. Niin yksi asia, mikä piti kans vielä näyttää teille. Mä löytäisin taas. Ja mä oon nyt laittanut omiin jalustimiin tällaiset, että kun mulla on ne ihanat ne pinkit turvajalustimet. Niin, mut kun ne on vähän sellaiset klohnot ja nyt kun mulla on turvallinen hevonen eikä pumpulle, niin mä en tarvii niitä klohnoja enää. Niin nyt mulla on sitten tää perinteinen sievä pieni jalustin. Mutta kuitenkin kun tiedän, että on tapaturma-altis, niin en halua jäädä sen jalustimen kiinni, mutta en halua rumaa turvajalustinta. Sillähän on suuri. Mutta mulla on tällainen, eli jos mä jään kiinni, niin klips, se lähtee tästä näin helposti irti. Ja täällä on tämmönen piputi, millä nostetaan tuo metalliosa tonne. Laitetaan takaisin, painetaan alas ja se on siinä taas. Mä alkuun luulin, että lähtee tämmönen kolina ja mä ajattelin, että en tykkää. Mutta kun mä istun hevosen selässä, mulla on päkiä tässä, niin ei kuulu mitään ääntä, että nämä on ihan hiljaiset. Ja tää on niinku, mun mielestä tää on niinku vaivaton tapa. Mä ensin vähän kyseenalaistin näitä, mutta mun mielestä tää on hyvä systeemi. Nyt loppuu akku, niin loppuu videokin. Kiitos, että jaksoit katsella. Peppa!